聖領大魔師テレサの名により。テレサ様。二号、口を聞いていいと許可しましたか？いやはや、これが聖領のやり方か。窮屈くつくつの世界じゃな。Tämän kauas näin, jaksaa seurata. Au, fuck! Fuck! Aaaaah! Teki no teki wa mikata ka. Tashikani Kikora 1 chome to, warera 3 chome ga te o kumeba, 2 chome no meiun wa kiwamaru. Au, chikazuke nai hou ga ii wa yo. Oh? Nande da? Kusso! No niin, morjes morjes. Taas pitkästä aikaa teidän Superseria. Ja nyt nähdään, mitä kaikkea meillä olisi täällä tarjolla tällä kertaa. Okei, eli mennään ulos vähän katselemaan, mitä täällä löytyisi. Mennään kauheasti pitäisi kai puhuttavaa olla. Paitsi tietenkin. Täällä on jotain jännää. Oh, Jaku ga iru. Sitterkö, Velvetto? ヤクの尻尾は最高級の兜の飾りになるんだぜ。へえ、興味ないけど。俺の実家にもヤクの尾を贅沢に使った見事な兜があってな。よく噂されたんだ。嵐月に過ぎたるものが二つあり、ヤクの兜に太刀強乱ってな。あんたの家って嫌われてるのね。お？そうなのか？心当たりはなきにしもあらずだが、まあゴーマが気にすることじゃないな。よっしゃ、どうもした。ヤッキー、ハンダー。あ、どうもした。ヤンスケ。そう、はい、コントロールティアン。商船組合のダイルって航海士がゴーマになったそうだ。仲間の船員を食い殺して逃げたんだとか。ゴーマ病が街の中で、どうしましょう。心配はない。すでにテレサ様が対処されている。そのダイルとかいうやつもすぐに退治されるだろうさ。ゴーマになってしまったらもう人間には戻れない。殺すし、むしろ殺してやるのが救いなんだ。ゴーマは人の心をなくしちまった化け物なんだからな。そうよね。そんなのもう人間じゃないものね。人間じゃない。So, täällä on vielä piilossa, vaikka mitään kaikkea kivaa, jaa. Päästäisikö me ryöstää jotain? Jaa, tämmöstä Flimstone chippia. Mitäs teille? Mikäs on meno? Samui, samui, samui! Futsuu no samusa ja nai jo, kore wa! Soria Herabisa wa Kitaguni da kedo ne. Atashi ga kodomo no koro wa, koko made samuku wa nakatta yo. Samusa mo yuki mo kori mo, konna ni hidoku wa nakatta!ああ、それは間違いないよ。こういうのなんて言うんだっけ？寒冷化？そう、それ。聖領も世界が寒冷化してるって言ってるよ。おかげで防寒着も余計にいるし、薪代も雪かきも大変だよ。まったく、その寒冷化ってのは誰がやらかしてるんだい？少なくとも私のせいじゃないわね。Globaali viileneminen on nyt tulossa. Joo, mä koitan etsiä. No, siellä. 2 chome no teian wa wakatta. Waga 3 chome to renkei shite 2 chome o utou to iu no da na. Ika ni mo. Enkou kinkou no kei da. Nanda ka bussou na hanashi o shiteru na. Teki no teki wa mikata ka. Tashika ni Kikora 1 chome to warera 3 chome ga te o kumeba.二丁目の命運は極まる。面白い策だ。一丁目との同盟承諾しよう。おう、これで今年のヘラビーサ子供雪合戦の派遣は我らのものだ。いざ名役の杯大川さん。随分本気の雪合戦だな。クククッ。一丁目に遠行近行の刑を授けたのはこの私。これで二丁目なきやと。1丁目と3丁目は総力を挙げて雌雄を決することになる。
消耗して勝ち残った方を我ら四丁目が打つ。これぞ漁夫の利、二個教職の計なり。子供の世界も甘くはないな。まさに合戦ね。Joo, verinen sota on näköjään tulossa. En voi odottaa verta ja lunta. Älä tipu. Lippana hunene. Daro? Ooto naru Mittogandoriomade. Ensäki ja joo hakobu huneda. Sittelu ka? Ensäki ttano wa seiryo ga kaihatsista atarashi bakyaku no genryo da na. Sono okage de kyouryok na taihou ya bakudan ga tsukureru you ninatta nda. Bakyaku?物騒ね。物騒だが必要なものだ。ゴーマもだが、人間の海賊や盗賊も増えてるからな。だがおかげで遠赤の需要が増えてエラビーサは豊かになった。雪に閉ざされたこの町が栄えているのは遠赤あってこそ。文句を言ったら罰が当たるぜ。この船オートに行くのよね。頼んだら乗せてくれる？そりゃ無理だ。商船組合が業務を止められていて船は動かせない。それに希少鉱物の輸出船には大魔師様が警備につく。部外者の乗船には清涼の許可がいる。ずいぶん厳しいのね。まあな。だがそれが清涼が決めた規則だ。人間が生きていられるのも清涼あってこそ。文句を言ったら罰が当たるぜ。よっしゃよ。Räjähteitä ja lumipalloja. No. Olisiko siinä titteli tälle episodille? Ei varmaan. Etiepäin. Tekis mieleen vähän jotain actionia. Sitten mennä mätkiin. Ökrömönkiäisiä turpaa. Koska sanana hauskaa. Miks tonne? Land of Dancing Rights. Figaalin. Jäähuiput. Jaa, tänne tuli nää uudestaan, mutta joo. Ja hieno. Eli tuolla näköjään joo. Meidän missio jossain. Joten mennään sinne päin. Ehkä me päästään tästä nytten eteenpäin. Kaksi demonia kylmässä. Ei. Jare jare. Doko made mo koori to yuki bakari da na. Jare jare jare. Samoino? Iio. Omae wa heso demo hieru no ka?別に。っていうか、どこ見てるわけ？おっと、すまん。そういうつもりはなかった。そうか。お前はまだ恥じらいとか、そういう感情が残ってるんだな。お前はって。じゃあ、あんたは？ああ、人間らしい感覚がだいぶなくなってる。ゴーマってのはそういうもんだと思ってたよ。人間の感覚が消える。それでも俺が俺である根っこは変わらないがな。相変わらず浸水もうまいのもありがたい。そう。そうですね。ねえねえねえ。Mitäs kaikkea täällä on teillä? Teillä on meina tämmösiä monstereita vähän teidän edessä. Ajatteko tehdä yhtään mitä? Ette. Joo, tosta tuskin pääsee ohi. Joo, pidetään. Mä otan nää profiilia. Nyt tapellaan. Purpaa kaikki. Sattaa saa näkyn. Ui. No. Joo, tätä mä vastelin. Tehä. Uu, jää. Zuibun kawatta tajitsujin. ここいらじゃマイナーなのだ。ダメに上。アンバーベルティ。ダメに aika hyvin。Tää musiikka on aika pirun kovalla mulle, eli... Noin. Tossa oli sulla. No niin. Mä muistelin, että nää haukat oli aika saakelin perseestä, että mä niitten kanssa kauheasti, niin... Jaksas sillä lailla tanssia. Tehdä terä tanssia. Miekalla. Näette, Pekonia voi aina pistää toisaa sillä. Se loistuu aina sillä lailla. Tulee
Ui, nois, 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 turpaa vaan, turpaa vaan. Jaaa. Näin. Levätäks vähän. Noin. Se oli hyvä. Minun lima koura. Tuli koura. Demoni koura. Mikä onka? No. Okei, okay, katsotaan. Mä haluaisin vielä ihme holopallut täältä namatakasta. Tässä nyt olisi ollut hyviä kasveja. Mukavaa. No. Noi. No, josta mukaan. Tonne pitäisi päästä ilmeisesti, joo. Mikä on kauas nää jaksaa seurata mua? Oh, fuck! Fuck! Ah! Crap! Mä lautin niitä tuli tos. Mä vihaan näitä sakelit. Kuukkaja. Kotkia. Mitä maissa? Mikä hyvä kun mulla on kaveri tossa. Joo, siis ihmispelaaja voi ottaa kans ton toisen pelaajan hallintaan. On semmosia kavereita. Tehdä hekkata jo. Noi. Nees vähän. Joo. Tää tappelu ei mene kauhean hyvin. Tulee hyppelyä ja noin. Mä ees osunut siihen. Mitä hemmettiä? Sinä! Ota sija sinne. Noin. Se oli ehkä kökkötappelu. Joo. Sori, ei nyt kiinnosta. Mene tänne. Täällä on jotain. Täällä kasvaa jotain ennää. Kenage da na. Prinsessi. Nakanaka miyabina namae da no. そうか。全員担当の土地に着いたか。はい。皆準備を整え、例の時を心待ちにしています。間もなくだ。よろしく頼む。もちろんです。あなたなら必ず成し遂げられますよ。なさなければならないことをなす。どうした、ベルベット。あ、邪魔しちゃ悪いと思って。遠慮する必要はないだろう。これはお前の姉さんの墓だ。そうだけど、セリカ姉さんが一番好きだったのは兄さんだし、アーサー兄さんが一番お姉ちゃんを愛してたと思うし。家族に順番なんかあるものか。セリカもお前もライフィセットもみんな俺の大切な家族だよ。みんな家族。もうすぐセリカの命日だ。今年も岬に行ってプリンセシアの花を摘んでこないとな。うん、きっとお姉ちゃんも喜ぶよ。ああそうだ。そういえば、花には花言葉ってのがあるんだよな。こいつのはなんて言うんだろうな。裏切りよ。ほう。Arttu sinä perkeleen käärme. Kostomme tulee olemaan suloisa. Tässä me heitetään sut sinne saakeli vankityrmään 7 vuodeksi, mitä se oli. 10 vuotta. 100 vuotta. No ei ihan. Okei. Me ei mennä nyt tuonne luolaan kyllä tällä kertaa. Siellä on vähän tuommoista vahtiporukkaa. Taas tappelis näitten mulkereiden pää kanssa vähän. Tämmönen rekordkia ääntä. Vähän tärviä toistuu. Napataan seuraava kerran, kun tuolla tähdellä tuolla.
varmassa alakulmassa. Näin. Oho. Missed me. Osaa taas kunnolla pelata tätä. Eikä tässä. Nää vie tää torkka saa kyllä. Joo. Nämä sitten, kun mä oon tuolla tähdellä. Saavuttiin tänne. Tämä onkin odottamassa meitä tämmönen pikku muuri. Mennään sisään. Iävasete jokatta. Demo tsugi ni shugeki ga attara. Taimashi? Masaka Dairu ga? Jigau wa. Tokage no Gouma janai. Nande naiteru no? Kore wa genjitsu o kamishimete ita dake desu. Henkyou de wa imada Gouma no higai ga taenai. Sore wa seiryou ga keibi o hōki shite iru sei desu. 全域を守る戦力がないのも事実。辺境に住むのが聖領の規則に沿わない人々なのも事実。非常な決断であることは分かっています。でも、これが今最善の断りなのです。私に言い訳されても。言い訳では。聖領巡察官、一等隊馬士、エルノア・ヒュームです。ご用件は？ヘラビーサで。人を殺して逃げたゴーマの話を聞いたんだけど。商船組合の事件ですね。私も聞き込みをしましたが、まだ手がかりは。そう。ご安心ください。非道なゴーマは我らが必ず打ち果たします。大魔市の人、帰った？おう、帰った。よかった。これで食べられない。食べられる？知らないよ。ゴーマのことなんか何にも。頼む、教えてくれ。誰にも言わないから。北の洞窟にトカゲのゴーマがいるの。このこと喋ったら村のみんなを食べちゃうって。絶対言っちゃダメだよ。これあげるから。わかった、約束だ。北の洞窟か。しかし意外に大魔師は信頼されてないんだな。うん、なかなかうまい。そんなに腹減ってたのか？しない、何の味も。ん？手がかりはできたわ。北の洞窟を探ってみましょう。onko sitten silloin, että velvetti ei enää voi syödä muuta kuin kaikkia demoneita ja muita tommoista. Se on ainoa, mikä maistuu sille. Liskodemoneita, joo. Tommonen peukkulupaus. Omena sillä lailla, että on omenoita päällä, eikös? Okei. Okay. Älä kello kerro kellellekään siitä liskodemonista, joka oli luolassa. Jop. No, sulle vielä. Että kun me mennään Hellaveteen, niin emme voida kertoa kellekään, että me ollaan täältä kylästä. Tai ne pistää, haastaa meitä oikeuteen. Johtaa meitä. Lippana jakuda. Nakanaka aikyou no aru kao shiteru na. Kao, chikazukenai hou ga ii wa yo. O? Nande da? Kusso! そうなるから
ヤクは食べたものを反芻しながら消化する動物でな、むちゃくちゃ臭いゲップをするんだよ。牛やヤギと同じ、家畜を飼ってたら常識よ。よく理解した。二度と反芻したくない臭さだ。Vierasko se naamalla? Mitä? Jännä. Katos toi. Seiriou no junsatsukan ka. Oukoku no kakuchi o mawatte, gooma taisaku no joukyou o kakunin shitari, taimashi tachi no koudou o aratametari suru seirei rashii. Iwairu kenpei mitai na mono da na. Minshuu ni arekore gaman o shiiteru ijou, jibun tachi ni mo ura ga nai koto o apiiru shitai n darou.そんなのを置いてる時点で白じゃないって言ってるようなものでしょ。逆にそっちの方が誠実って考え方もある。理想だけじゃ世界は変えられないからな。だから泣いたんじゃないか、志の高い巡察官殿は。そうね、いかにもって感じだったわ。ま、女の涙ってのは簡単に信じるもんじゃないかな。うん、ただの一般論さ。うん。Aha. Okei. Sillä ei ollut enempää piaruja tuolla jakilla. Joo, meidän kylä myi tota rikkiä, joka otettiin tuolta luolasta pohjoisesta. Nyt kaikki kauppareitit menee hellaveteen. Sen sijaan, joten meillä ei kauheasti tuota teollisuutta ole enää. Kaikki mitä me voidaan tehdä on jotain hiiltä ja sitten tehdä hiiltä ja sitten eri kasvattaa noita jakkeja. No. Jäi jemmoista. Elämä on. No, käytetään tosta kukkaset. Noin. Sitten luutataan niitten nämä kaikki arkut tuolla. So, me tuskin synnytetään kauheasti. Ei sitä koskaan tiedä. Joo, kissan henkiä. Joo. Katsi! Woo! Katti perkele. Neliskulmaiset lasit. Joo. Ui, kokeillaan mulle tommosta. Yeah! Square glasses! Ohoho. Kato tota. Yeah. Nyt on aika hottis. Okei, nyt jatketaan. Joo, niitten nää säännöt ja määräykset, niin niissä ei mitään järkeä. Joo, mä pöllin lääkettä mun sairaalle lapselle. Millainen vanhempi ei tekisi samaa, kun lapsesi on kivussa kuoleman porteilla? Onko se todella rikos, joka on rankaiseminen, eiku, karkoittamisen arvoinen. Riippuu. Se on niinku, mä sanoisin, että siihen on oma syynsä, tai siis, jos sulla on todella niinku kaikki hommat täysin perseestä, niin eihän se tietenkään varmasti oikein oo niinku pölliä tavaraa, mutta mitä muutakas sä voit siinä kohdassa tehdä? Koko on seiriou no mei ni stagavanakatta mono. Tsumi o okashita mono. Tsutsujo no kase ni najimenai mono. Ima no sekai ni steraretta mono tachi no mura dakara na. Seiriou no kanri ga oyonde inai tte koto ka. Tsutsujo o midashita batsu wa tsuihou tte wake? Sou da. Mottomo seiriou wa kotowari to yobu darou ga na.あのエレノアって大魔師もそう言ってたな。降臨の日以来姿を現した大魔師たちは溢れたゴーマを制し人間の世界を取り戻したというが、ゴーマ病は変わらず広がり続けている。実際に治安が保たれているのは限られた大都市部だけだ。守るべき人間に対して大魔師の数が足りないのだ。苦戦中に味方の足を引っ張る奴は切り捨てる。なるほど、断りだな。そうだろうが、情がなさすぎる。清涼は万事それだ。人間は家畜でも機械でもない。だから
わしのように望んでこの村に来た者もいるのさ。人間もいろいろだな。肝心なのは、対魔師が万能でも無敵でもないってことよ。Okei, sä saatat olla tuntumaton henkilö, mutta en mä sua kohtele väärin sen takia. Mä en olisi yhtään sen paremmin kuin tuo jäpi. No. Lisää tämmösiä palloja. 25 kultia. No. Napattiin teidän rahat vaan tästä. Joo, mä suunnittelin tuosta tervakaivosoperaatioa tuolla Hollowissa mun kaverin kanssa. Mä tein hommia sen parissa 8 vuotta. No, mutta Lady Terra sanoi. Se kusi sen aika hyvin. Se sanoi, että se on vähän turhaa ja se oli sitten siinä. Kuka se on Abby, joka pistää perseensä vapaan miehen hommiin? Ihan kauheita juttua. Joo, se on aika harmittavaa, mutta parempi olla hiljaa. Sä tiedät, miten ne on tosta järjestyksestä ja kaikesta. Ja vähän semmoista, ne on semmosia mulkeroita välillä. No jäpin tyypit. Olisiko sulla jotain jännää kamaa täällä niinku? En mä nyt tiedä, meillä olisi rahaa kyllä aika hyvin. Toi näyttäis tosi hyvältä. Antaa hyvän tommosen tähtäyshommeli. Mä ostan sen tosta. Tsching! Päälle tosta. Noi. Noi, se on hyvä. Kyllä teillä vielä. Joo, unohda koko homma. Mä oon luovuttanut sen suhteen. Joo, mutta tää kylä niin me rakennettiin meidän omalla hiellä. En mä sitä Abille anna. Ihan sama mitä ne sanoo. Joo, toi Eleanori on aika outo tommonen eksosisti. No näin jo. Joo, me ei kauheasti tosta Abbystä tykätä täällä ja aina kun se. Ja sitten aina se kuitenkin tulee ja sitten kysyy meiltä näitä super seriousia kysymyksiä. Niin vakavissaan ja sellainen tiukka perseen akka. No. Ei se tunnu kauhean pahalta henkilöltä, mutta tää tuskin se nyt niin kauan elää, että se viisastus. Joo, Daili on aika kusipää. Joo. Kusipää poika. Joo, se paineli tonne ja teki kauheat massit tuolla kaupalla. Ja miten hän päätyi murhaajaksi? Silti hänen vanha miehensä, aina ukkonsa, on vakuuttunut siitä, että on vain ajan kysymys, kunnes hän tulee takaisin. Varmasti tulee. Siihen voi luottaa. Ehkä se ei koskaan tule. Never to be seen again. Never ever. Voisi katsoa, että jos me rynnittäis tänne taloon vaan sisään. Terve! Jaa, täällä on tämmönen save-listokki. Mä voisin tässä käyttää. Mut joo, pitää seuraavalla kerralla katsoa, jos mä oon pistänyt. Pikanäppäimen ihan tuohon noin web-kameraan, niin voi ottaa ne katsiinien ajaksi pois vaikka, että antakaa mielipiteitä. Mutta siis toistaiseksi tää on ollut Rumsia. Katsotaan seuraavalla kerralla. Morjes!